Moro. Mä oon Teresa ja tässä tulee muutama sananen kehitysavusta tai pikemminkin siitä, miten Euroopan unioni äh, jakaa rahaa ja miten sen tulisi suhtautua jakamiinsa äh, avustuksiin nyt Venäjän Ukrainaan hyökättyä. Nimittäin äh, Suomen äh, EU-komissaari Jutta Urpilainen loi he tuossa viime viikolla lausumaan, että Euroopan unionin antamia äh, avustuksia ei pitäisi katkaista Venäjää myötäileviltä mailta. Ja hänen mielestään se on väärä tapa rakentaa yhteistyötä ja viedä länsimaisia arvoja näihin maihin. Ja mä oon itse asiassa tismalleen täysin päinvastaista mieltä. Nimittäin, jos olihan, oli se sitten kehitysmaa tai mikä tahansa muu maa, niin, niin jos se ei pysty sitoutumaan tällaisiin länsimaisiin arvoihin niin kuin markkinatalous, antikorruptio, demokratia, niin, niin tota, ei meillä ole mitään erityistä velvollisuutta lahjoittaa rahaa tällaisille maille. Erityisesti nyt tässä nykyisessä maailmanpoliittisessa tilanteessa, jossa hirmuvalta Venäjä on hyökännyt Ukrainaan tuossa Euroopan rajamailla ja, ja tuota, yrittää voimapolitiikalla alistaa itsenäistä kansaa oman määräysvaltansa alle. Ja, ja tuota, tässä jutussa erityisesti ää, viitattiin, Afrikan maihin, jotka on tietenkin paljon kehitysavusta riippuvaisia, mutta niin kuin näkyy muuallakin Etelä-Aasia, Etelä-Amerikka, niin tämmöisiä venäjämielisiä maita tuntuu olevan kuitenkin äh, vähän turhankin paljon mun mielestä. Ja, ja koska maailmassa löytyy autettavia ihmisiä, riittää autettavia maita, niin, niin mun mielestä on aivan selvää, että jos kehitysapua on kuitenkin annettu 1950-luvulta asti, siis Suomi on ollut mukana antamassa ja, ja, ja joka vuosi sinne Kehitysapuun on laitettu satoja miljoonia tai miljardeja. EU antaa, antoi viime vuonna 67 miljardia euroa erilaisia avustuspaketteja ulkomaille, EUn ulkopuolelle. Ja, ja tota, jos tämä raha ei, ei kanavoidu tämmöiseen demokratiamyönteiseen, markkinatalousmyönteiseen, maahan, niin me voidaan varmaan näin 70 vuoden jälkeen sanoa, että no ok, ei, ei tämä nyt sitten toiminut, että ehkä te löydätte jonkun toisen tavan rakentaa oma yhteiskuntanne, mutta me ei enää teitä auteta. Ja, ja niin kuin sanoitte, että kun tätä autettavaa sakkia on ja, ja myötämielistä porukkaa ja maita on, niin, niin tuota, ehkä mieluummin keskityttäisiin sitten heihin. Onkin tuossa aikanaan esittänyt äh, semmoista äh, nykyistä kehitysapujärjestelmän korvaavaa mallia, siitä on ihan video jossa sitoutettaisiin ennemminkin tämmöisellä kummimaa periaatteella ja, ja muutettaisiin tätä meidän kehitysavun muotoa. Mutta te voitte sen videon katsoa ja, ja tuota, päätellä sitten itse. Mutta mun mielestä ei ole mitään EUlla eikä, eikä Suomella mitään erityistä velvollisuutta rakentaa ää, parempaa yhteyttä ää, maahan, joka avoimesti antaa tässä nykyisessä maailmantilanteessa tukensa hirmuvalta Venäjälle. No toinen asia, mitä Jutta Urpilainen sanoi, että, että, että että on, tai vastauksena kysymykseen, että onko EU jollain tavalla epäonnistunut Afrikka-suhteessaan, kun näin moni maa kuitenkin sitten kallistuu tukemaan Venäjää. Ja Urpelainen oli sitä mieltä, että ä, ei ole, että jokainen maa tekee päätöksiä omista lähtökohdistaan. Ja tämähän on tämmöinen sinällään ulkopoliittista jargonia, tämmöinen epälausunto, joka ei oikeastaan tarkoita yhtään mitään. Lopulta on aivan ilmiselvää, että jos EU on vuosikymmenien ajan jakanut tätä tukea, jonka ehtona on mun ymmärtääkseni pitänyt olla jonkinlainen sitoutuminen ihmisoikeuksia, demokratia ja niin edespäin. Jos me siitä huolimatta saavutetaan näin huonoja lopputuloksia, niin onhan se aivan katastrofaalinen epäonnistuminen. Siis verrattuna esimerkiksi siihen, että sitä rahaa oltaisiin voitu käyttää tehokkaammin esimerkiksi EU-rajojen sisäpuolella, oltaisiin ehkä voitu tukea tehokkaammin niitä maita, jotka on jollain tavalla sitoutunut äh, tuota, äh, näihin meidän vaatimiin arvoihin ja, ja, ja siihen kehitykseen. Mutta kun ei niin ei, niin, niin mun mielestä tämä on ihan turha tavallaan yrittää valkopesta tämän kehitysavun äh, ja, ja tämän EUn antaman äh, avun äh, tehokkuutta. Koska, tai tehottomuutta, koska, koska tuota, tulokset on verrattain kehnot. Ja, ja, ja lopulta kaikista paras ää, tapa auttaa kehittyviä ja kehitysmaita niin olisi, olisi nimenomaan markkinatalous, kehitysavun ehdoksilla laitetaan sitoutuminen markkinatalouteen, vapaakauppaan demokratian antikorruptioon ja sitten näiden maiden päästäminen tänne länsimaisille markkinoille alentamalla Tullimuureja ja, ja tuota, helpottamalla kansainvälistä kauppaa. Tässä on ne oikeat tavat auttaa kehitysmaita, ei suinkaan se loputon äh, rahan lähettäminen ja kaivojen kaivaminen mitä, mitä kaikkea tässä nyt on vuosikymmenien aikana ehditty tekemään. Mutta tämän pidemmittä puheita, niin toivoisin, että EU-politiikassa ja Suomen ulkopolitiikassa niin ei oltaisi enää lapsellisia tai, tai sinisilmäisiä sen enempää kehitysavun kuin minkään muunkaan ulkomaisten yhteistyöprojektien suhteen, vaan otettaisiin selkeästi se linja, että jos kyseinen maa ei halua sitoutua, vapaakauppaan, markkinatalouteen, antikorruption, demokratiaan, niin he ei sitten yksinkertaisesti saa meiltä mitään rahaa. Ja vasta kun se maa on sisäisesti, kulttuurisesti valmis tähän muutokseen, niin me voidaan sitten, sitten tuota, aloittaa heidän tukemisensa. Mutta varmasti löytyy kehityskelpoisia ää, maita, huolimatta siitä, että kaikki ei näihin yhteisiin pelisääntöihin halua sitoutua. Ja erityisesti tässä maailmantilanteessa, jos joku maa avoimesti antaa tukensa YKssa tai, tai muuten Venäjälle, niin siltä maalta tietysti otetaan kaikki tuet välittömästi pois. Se on mun mielestä aika itsestään selvää tällä hetkellä. Mutta sen pitemmittä puhetta, ja palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.